Elikkä nimi oli Olli Keskinen. Olen töissä Kempillä hitsausneuvojana. No mun työpäivä koostuu lähinnä asiakkaiden sähköposteihin vastailusta ja mahdollisesti asiakkaiden ongelmien ratkaisemisesta ja yleisesti kouluttamisesta, meidän koneiden käyttökouluttamisesta. Sitä on aika paljon kanssa. No hitsausneuvoja Kempillä, niin ensinnäkin se hitsaa, kouluttaa koneiden käyttöä. Jonkun verran me käydään esimerkiksi messuilla ihan demohitsaamassa. Sitten me myös matkustetaan ympäri maailmaa meidän sellaisissa maissa, missä ei ole tytäryhtiöitä. Me reissataan siellä kouluttamassa porukkaa. Olen päässyt matkustamaan Etelä-Amerikassa, Lähi-idässä, Aasiassa, Euroopassa. Ja nyt olisi itse asiassa seuraavana pitäisi Australiassa mennä käymään tässä tämän vuoden aikana vielä. No hitsausneuvojana on melko vapaata. Työ on aika monipuolista. Pääsee tekemään töitä monien eri ihmisten kanssa. Hitsausneuvojan työssä pitäisi olla melko avoin, suht sosiaalinen. Pitää tulla toimeen ihmisten kanssa. Jonkun verran tarvitaan myös pitkäjänteisyyttä. Aloitin hitsaajauran Hyvinkäällä. Kävin oppisopimuksella Riihimäki aikuiskoulutuskeskuksella metallialan perustutkinnon löysäpää hitsaajaksi. Sen jälkeen olin töissä noin 7 vuotta opiskelujen ohella myös. Sen jälkeen opiskelin International Welding Specialist -tutkinnon. Sen jälkeen tulin tänne Kempille töihin. Hitsauskoululla se on periaatteessa meidän hitsausneuvojen työtila. Siellä me koulutetaan kaikki nämä meidän koulutettavat, eli se myyntiorganisaatio ja muut ihmiset. Siellä myös sitten asiakaskäyntejä ja asiakaskeissejä ratkotaan. Siellä tapahtuu tämä meidän hitsaaminen pääsääntöisesti. Kyllä tuommoisen onnistuneen koulutuksen, niin kyllä se yleensä niiden ihmisten ilmeistä ja naamoista huomaa sitten, että homma on mennyt hyvin. Ja ehkä siihen onnistumiseen, että homma onnistuisi, niin itsellä ainakin on se valmistautuminen pääjuttu. Kyllä se helpottaa paljon, jos on hyvin valmistautunut, tietää tuotteen ja tietää, mistä puhuu.